Seiskaragby on hauska laji, sillä pääsee kentällä tekemään ihan kaikkea. Sillä saa juosta niin paljon kuin ikinä jaloista lähtee ja taklata kovaa ja kaikki pelaajat tekee. Se on hyvä laji sellaisille pelaajille ja katsojille, jotka kaipaa vähän actionia. Seiskaragbyssa on ehkä hauskin tonne 1vs1 tilanteet. Siinä on enemmän mies-miestä vastaan peliä, mitä 15 rugbyssa. Ja sit siinä myös 15 pitää tietää, niin kun saa pallon käteen, mitä tekee. Mut seiskassa saa miettiä yleensä pallon kanssa, mitä sitä sitten tehtäisiin. No, Rion olympialaisia on odotettu kyllä kovasti nyt, kun Seiskaragby on siellä ensimmäistä kertaa mukana ja erityisesti tietysti naisten turnausta, koska siellä on kentällä sitten niitä joukkueita ja pelaajia, joita vastaan myöskin Suomen kanssa ollaan käyty pelaamassa ja tullaan pelaamaan vielä tällä kaudella. Sevens is going to be huge at the Rio Olympics. I think every year there's sort of a new sport that takes over the Olympics and that bursts onto the scene. I think this year it's sevens rugby. Pitää ne parhaat hotstepperista katsoa. Ei ole mitään suosikkijoukkueista, mutta kyllä varmaan tulee ihan harjoituksen vuoksi katsottua pelejä aika paljon. No, rugbyssa pääsee haastamaan itsensä kyllä monella tapaa ja varsinkin seiskaragbyssa siellä tarvitaan nopeata reagointia tilanteisiin. Kontaktitilanteet, törmäysvauhdit on ihan huimat seiskaragbyssa, siellä on vähän pelaajia isolla kentällä, niin ei ole sellaista hiljaista hetkeä kenelläkään. Kaikki pelaajat on mukana kaikissa tilanteissa. Certainly if you're in Finland, there's plenty of opportunity, particularly in sevens over the next couple of years. Both men and women. The women's national sevens team is doing phenomenal things already, and we're hoping in the next couple of years that the men's national team for sevens is going to follow suit. Miten nyt sanois? Hauska, intensiivinen peli. Se on vähän niin kuin Cooperin testi, jossa juostaan täysin ja pysähdytään ja taklataan ja painitaan. Jos tykkää Cooperin testistä kovennettuna, niin sit kannattaa pelaa rankin 7. Come on, give it a go. We'd love to have you.